Terve kaverit, on kuulkaa aika jatkaa tietokonepelien vuosikirjojen, pelitkirjojen julkaisijana Bittikirjat Penkomista. Pelit 87 käytiin läpi viime edellisellä videolla, joten hei, menkäämme vuoteen 88, pelit 88, Bittikirjat edelleenkin. En muista mihinkä vuoden aikaan tämä ilmestyi, mutta luultavasti ei ihan alkuvuodesta, koska tämä on merkityksellinen teos siinä mielessä, että kun menemme täällä sivulle 37, täällä on Joe Bladen arvostelu. Ja Joe Blade oli itse asiassa minun ensimmäinen peliarvostelini, joka julkaistiin Mikrobitti-lehdessä tai yleensäkin Sanoman lehdissä. Ja sehän ilmestyi Bitissä 2/8, kyllä. Joten tämä on selkeästi ilmestynyt sen jälkeen, koska juttu on uudelleen julkaistu tässä kirjassa. Joe Blade 4/5 tähtiä kuule on antanut. Ja kun tätä tekstiä lukee, niin on hyvä tavaton. Tämä on, tästä havaitsin kyllä aivan selkeästi omaa tyyliäni, joka ei ole hirveästi. No onhan se muuttunut hirveästi vuosien mittaan, mutta tietysti tätä omaa ajatusmaailmaa. Tämän uuden ja mielenkiintoisen näkökulman ammuskelu peleihin tuo käsimme Players, roskapelien kuningas Pohjanlahden toiselta rannalta. Tällä kertaa hurrit eivät kuitenkaan ole täysin onnistuneet. Bla bla, se on budjettirintamalla kohtalaisen tasokas. Konepistolliheput muistuttavat erehdyttävästi kolmannen valtakunnan jalkaväen sotilasta, ja eikös heillä vaan olisi meisser kainalossa. Miksi 1000-vuotisen valtakunnan sotilat aina pääsevät roiston osaan? Jos toinen maailmansota olisi päättynyt toisin, olisivatko britit aina roiston osassa? Niin, aina Wehrmacht ja aina kunnon kolmannen valtakunnan veikkosia pilkataan, tuolla tavalla pidetään roistoina. Oho, täällä on muuten myös heti välittömästi sisäpiirivitsiä. Pelin Joe Bladen suuri ansio on latauksen aikana pelattava peli. Tämä peli-idea löytyy muistakin Playersin peleistä, mutta alun perin ajatus on lähtöisin Kasper Systemsin päämajasta, josta Players on sen sittemmin ilmeisesti ryövännyt. Mutta koskapa Kasper Systems ei ideaa koskaan käyttänyt, on paikoillaan, että edes joku käyttää. Siis mun ensimmäinen peli arvosteluni Bitissä. Tässä on heti tätä mun omaa vieläkin tunnistettavaa määrättyä tyyliä. Tässä on tätä mun sotahistoria harrastustani ja vaihtoehtonäkökulma. Ja täällä on Demoskenin Byte Rappers viittaus, koska Kasper Systems, eli Kasper, oli yksi Byte Rappers demoryhmän perustajista. Hyvä kooderi, loistava kooderi, edelleenkin loistava kooderi, edelleenkin retroharrastaja. Mä oon niin paljon upottanut heti tähän ekaan juttuun tällaisia omia jukkajuttuja, grendelismejä. Että hehe, hoho. Mutta tietokonepelien vuosikirja. Kun katsotaan vaikkapa tätä kirjoittajalistaa, niin huomatkaa, täällä on näin pitkä lista kirjoittajia, täällä on näin lyhyt lista, ja tää on vielä pienellä fontilla. Eligs. 88 on tehty, siinä on ollut vähemmän ammennettavaa lähdemateriaalia, koska 87-kirjaa on kasattu juttuja monen vuoden ajalta ja paketoitu hyvin tiiviiseen pakettiin. Tähän on sen sijaan tehty vain tästä vuoden ajalta, olettaisin. Kooneet Niko Nirvi ja Tuija Luukkala, eli myöhempi Tuija Lindén. Siellä on hei, aikamoinen tutun kuulonen iskuryhmä ollut pelitkirjaa tekemässä. Peliarvosteluja ja valokuvia ovat ottaneet muun muassa Markku Alanen, Pasi Hytönen, Jyrki Kasvi, Jukka Kauppinen, Aki Korhonen, Niko Nirvi, Jori Olkkonen, Risto Siilasmaa, Petri Teittinen. Tällaisia aika kovia nimiä, jos tiedätte, mistä puhutaan, kestä puhutaan. Matka mielikuvitukseen jo toisen kerran avautuvat ovet maailmaan, jossa harmaa arki muuttuu värikkääksi ja kiehtovaksi elektroniseksi näköistodellisuudeksi. Onpas kyllä komeeta. Niin, pelitkirjoissa on paljon arvosteluja, joista osa on julkaistu lehdessä.
aikaisemmin ja osa kirjoitettu tätä varten. Mutta tämä artikkelimateriaali, tämähän oli tehty näihin kirjoihin. Ja kuten tuossa edellisessäkin kirjasta puhuessani mainitsin, nämä ovat hienoja periskooppeja, aikamatkoja siihen, että mitä tuohon aikaan ajateltiin ja se, että mitä esimerkiksi messuilla tapahtui, millainen maailma oli. 16-bittisten maihin nousu, Niko Nirvi kertoo, mitä vuoden aikana on tapahtunut. Okei, no 16-bittiset pelit ovat tulleet, on vanhatuttu ja pelikonsolit ovat tehneet paluuta, Nintendo ja Sega ovat ruvenneet kamppailemaan. Tällä trenditietoisuutta on tullut merkittäviä leffakäännöksiä, kolikkopelikäännöksiä, on tullut odotetuimpia uutuuksia, ovat olleet Ultima Viitonen ja SSI US Goldin yhteistyöpelit AD&D, Advanced Dungeons and Dragons pelisarjat, puhutaan mikroprosesta. Kristallipallo, ennustaminen on vaikeaa. Johtopäätöksiä, 64 pysynee huipussa. Jos kehitys kehittyy, saattavat Atari ST ja Amiga korvata se joskus vuosikymmenen vaihteessa. Ei olla vuodessa 88. Uusia koneita tulee, mutta nämä kaksi konetta ovat saavuttaneet aseman, josta muiden on vaikea niitä töniä alas. Pelikonsolit ovat musta hevonen, joka saattaa mullistaa pahasti koko kuvan, varsinkin jos PC Engine on mainensa veroinen. PC Engine oli mainensa veroinen, mutta se oli niin kallis laite, että jäi tosi rariteetiksi Euroopassa ja Suomessa. Pelikonsolit tulivat sitten myöhemmin ja NES tietenkin nousi isoksi asiaksi ihan näinä vuosina. Mutta se, miten vahvasti PC tuli 90-luvun puolella, se oli vielä tässä vaiheessa täysin skifiä, koska PC oli vuonna 88 aivan paska pelikone. Lisää artikkeleita. Niko Nirvi kertoo maailman parhaista peleistä. Tuossa mainitaan kaikennäköisiä kivoja asioita, kuten Salamander, Elite, Oids, Nikon omia suosikkeja, Xenon, Encounter, Backslash. Siinähän on monta sivua maailman parhaista peleistä. Mainittu muun muassa Bart Stalin, Nemesis, The Warlock, Ultima 4. Tässä olisi pelivatkaimen aihetta, että lähtisi pelaamaan, tekisi jutut kaikista näistä. Mitä olivat maailman parhaat pelit vuonna 88, Niko Nirvi kertoo. Lisää, no Nikohan on ollut vauhissa, tietokonepelit ja elokuvat. Eli vuoden 88 leffapelit, millä tavalla elokuvat ovat vaikuttaneet peleihin, millaisia pelejä niistä on tehnyt. Toisinpäin ei vielä tässä vaiheessa maailmaa menty, mutta täällä on mukavaa lyhyttä informaatiota Ghostbustersseista ja kaikennäköisistä muista peleistä. Filmipelit pähkinän kuoressa. Filmipelit seuraavat elokuvan juonta vain hyvin surrealistisella tasolla. Koska peli usein täytyy saada myyntiin ennen kuin elokuva on unohtunut, on tuloksena keskenkasvuinen tuote. Luvut rajoittaa se, että lisenssin haltijat eivät halua sankariaan käsiteltävän muuten kuin elokuvan luomassa hengessä. Miltä tuntuisi Rambo, joka ei voisikaan nitistää vihollislegioonia puukolla? Niin edelleen. Jaa, Jyrki Kasvipa puhuu täällä aiheesta, mitä just dissasin. PC-stäkö muka pelikone, älä vitsi naurattaa. Hercules, EGA, RGB. Olihan se, että sori vaan, Jyrki. Vaikka täällä on, että jos joku väittää, ettei PC:stä ole myös pelikoneksi, hänellä on joko lukihäiriö tai sitten minun ja hänen pitää selvittää välimme kylmällä teräksellä. Niin, PC yritti kovasti, mutta sori vaan. Ne oli silti ihan paskoja pelejä. Ei toiminut. Tähän aikaan tärkeä oli myös pelivinkit. Tämä on nyt aika hassua, että tässä on Nordikin, mutta kaksi sivua pelivinkkejä, ihan vaan muutamaan peliin, koska ei ollut nettiä. Jos sinä jäit jumin pelissä, niin sun piti käytännössä, jos joku julkaisi vinkkikirjan, etenkin seikkailupeleihin niitä julkaistiin, roolipeleihin, niin sitten sun piti ostaa semmoinen. Tai sitten toivoa, että jossain lehdessä kerrotaan ratkaisuohje tai julkaistaan vaikka kartta. Se pelaaminen ei ollut hirvittävän helppoa siihen aikaan, etenkin kun pelit olivat välistä tosi vaikeita, joten jotain tyhmää tasohyppelyäkin saattoi joutua pelaamaan ihan päivä viikko kaupalla, koska oli vaikea löytää se mekaniikka, millä peli saadaan läpi, mitä pitää viedä minnekin. Ne pelit oli vaan niin tuskallisia. Sillä oli rajoitettu määrä eläimiä, kuolit hyvin usein,
piti pelata todella paljon ja kirjoittaa muistiinpanoja ja piirtää karttoja, että pystyi pelaamaan jonkun pelin järjellisesti läpi. Täällä on V, Maniac Mansion, Bubble Bobble, Boulder Dash, Construction Kit, Garfield, Shadowgate, Fairy Tail, Druid 2, Fantasia 1 ja Fantasia 1 vinkattuna. On myös hyvin mielenkiintoista suomalaisen pelialan historiaa. Valitettavasti vain yksi sivu, koska ei sitä historiaa vuonna 88 vielä ollut, mutta Jori Olkkonen kertoo sivun verran suomalaisista pelintekijöistä. Ei niitä oli Jukka Tapaninmäki ja Stauros Fasola suurin piirtein siinä vaiheessa. Oli myös Klaus Ala-aho Oulusta, Master Software, tekstiseikkailutyyppinen Destiny. Master Software on myös tekemässä sopimusta ihmemies MacGyverin kanssa. Jännää. Löytäisikö joku Klaus Ala-aho Oulusta nimistä kaveria, Master Software? Hänen kanssaan voitaisiin jutella, että mitenkäs sitten kävikään. Peliohjaimet, joystickit olivat tietenkin hyvin tärkeitä asioita siihen aikaan. Ja sitten päästään tänne peliarvostelu ja toimintaseikkuille. Ja tässä onkin sitten mulla pieni dokumentti täällä sivussa. Miten näitä juttuja tehtiin? Kuten aikaisemminkin sanoin, osa julkaistiin uudelleen lehdestä, Mikrobitista. Mutta etenkin tässä vaiheessa jo oli hyvinkin paljon ihan tätä kirjaa varten kirjoitettuja arvosteluja. Ja täällä mulla on yksi vanha dokumentti vuosien takaa. Ei tosin liity tähän lehteen suorastaan, mutta täällä on ihan hauska, että Niko on lähettänyt mulle arvosteluja. Teepä näistä kunnon arvostelut. Onko muuten kirja? Kyllä tämä on varmaan tulostettu tai sähkökirjoituskoneella kirjoitettu kirja. Tällä tavalla tehtiin C-lehden aikana, tämä on nyt 91 varmaankin tämä kirja, näitä juttutilauksille. Tulee iso paketti, jossa on arvosteltavaa ja sitten mitä pitäisi tehdä. Genghis Khan, Amiga, pelikirja syksy. Batstel 3, Amiga, C-lehteen. Zork 3, PC, pelikirja syksy. Sorcerer, Amiga, pelikirja syksy. Secret of the Silver Blade, Assassin. AD&D roolipeli Amiga C-lehteen, Medieval Lords PC, pelikirja syksyn, Conflict in the Middle East, Assassin strategiapeli, PC Amiga versiot pelikirja syksyn ja C-lehteen arvostelut. Ja vielä merkattu, että nämä viimeistään ensi maanantaina, mieluiten ennen. Jos ajatellaan, että tämä on tullut joskus viikolla, niin se kertoo myös siitä, minkälaiset aikataulut meillä silloin aikoinaan oli, että ei näitä tauttu hirvittävästi. Tauttiin riittävästi, että saa ne jutut aikaiseksi, mutta kireitä oli, toiminta oli. Eli mun piti tehdä tässä viimeistään ensi maanantaiksi mieluiten aikaisemmin Batsteo kolmosesta, Secret of the Silver Bladeista ja Conflict in Middle Eastistä arvostelut. Ja ne kaikki on isoja pelejä, joten siinä on tauttu muuten peliä ihan perkoleista. Niin. Ja oleta, että lukija ei tiedä mitään Bardstaleista tai Infocomista, että selitetään kunnolla. Mulla on täällä nyt jotain muistiinpanoita, olisiko sitä, että mitä mä oon näistä toimittanut ja mitä me pitäisi vielä tehdä, mitä on sitten myöhemmin seuraavassa vaiheessa toimittanut. Mikähän Montezuma täällä on, en tiedä. Mutta näitä siis tehtiin pitkällä aikajänteellä. Paitsi pelikirja tehtiin pidemmällä aikajänteellä, lehtiä saatettiin tehdä hyvinkin kireällä aikataululla. Täällä on myöskin, tämä vihkonen on myöskin vähän myöhemmältä aikakaudelta, 90-luvun puolelta. Mutta tähän tyyppiin mulla, tähän tapaan minulla oli muistiinpanoja aiemminkin. Eli minä pelaan peliä ja minä teen paperille muistiinpanoja tai kirjoitan ideoita. Tai minä jopa kirjoitan kaikessa rauhassa jossain puutarhassa istuessani TMS-nojatuolilla, sohvalla ollessani, raakatekstiä, ideoita, jutusta. Ja vasta myöhemmin olen siirtänyt. Olen muuten Juman kautta kirjoittanut siis aivan valtavan artikkelipohjan käsin. Minä palaan, te tulette näkemään
tuon tekstin vielä myöhemmin, koska se liittyy sen myöhempään pelikirjaan. Mutta toimintaseikkailuja. Näistä näkee tässä vaiheessa nyt, kun täällä lukee nimi. Kuka on tehnyt arvostelut, toisin kuin tuossa 87-kirjassa. Siellä pitäisi lukea, kuka on tehnyt arvostelut, koska se kiinnostaa. Se on tärkeää. Ja täältä näkee esimerkiksi sen, että kuka on erikoistunut tai kiinnostunut mihinkin pelityyppiin. Kyllähän minäkin, vaikka olin strategiapelaaja, niin kyllähän mä pelasin ja arvostelin ihan kaikkea. Strategiapelejä, roolipelejä, simulaattoreita, mutta täysin huoletta tein arvosteluja ihan missä tahansa. Täällä on Nirviä, Pasi Hytöstä. Katsotaanpa, Pasi Hytön on tehnyt arvostelun Garfieldista. Minäkin olen tehnyt arvostelun Garfieldista. En tosin tähän lehteen. Ilari Kuittinen, voi veljet. Eli suomalaisen Hausmarkku ja Pelitalon toimitusjohtaja Ilari Kuittinen on arvostellut Alienin. Aivan mahtavaa. Niko, Pasi Hytönen, Jukka Kauppinen, Joe Lady, mainittu jo aikaisemmin. Niin Nikoa hyvin paljon. Nikki Hiiri on arvostellut Mickey Mousen, jonka minäkin muuten olen arvostellut, mutta en tähän lehteen. Kremlin Graphicsin Mickey Mouse vieläkin muistan sen etäisesti. Metaworld, eli Jukka Tapanimäen erinomainen 8-bittinen, myöhemmin myös 16-bittiselle käännetty suomalainen hittipeli, mestaripeli, 5 tähteä, ihan syystäkin. Markku Alanen, Mikrobitin päätoimittaja. Jori Olkkonen on arvostellut Octopoliksen, eli se oli myös, kyllähän se nyt, joo, se oli Tapanimäen peli. Erittäin, jos nyt oikein muistahan minä varmasti. Kummasti. Supisuomalainen tuote, kyllä. Yllättävää, että täällä ei ole alussa kehuttu suomalaisuutta. Täällä jutun alussa se on vaan mainittu ihan tuolla lopussa. Mutta 5 tähteä. Ei ole minusta 5 tähden peli, mutta ei voi mitään. Jyrki Kasvi, Pink Panther. Oh, Rastan Saboteur, Samurai Warrior. Taipan, onko se nyt se, hei, se on Oceanin sivusta kuvattu seikkailupeli. Eli sijoittuu James Clavellin Taipan kirjaan. 4 tähteä. Ocean teki itse asiassa aika monta laadukasta seikkailupeliä, mutta niitä ei hirveästi enää nykypäivänä muisteta. Kai Becker, Pater Becker. Nyt mä muistan nimen, mutta en muista enää herraa suoraan. Pater Beckeriksi häntä kutsuttiin, ja taisi olla Demoskeneen veli myöskin. Onhan me varmasti joskus aikana tavattu, mutta enää ei mies muista. Niko on antanut 5 tähteä Airborne Rangerille, joka oli kieltämättä hyvin erikoislaatuinen peli silloin aikana. Tämmöinen vähän taktisempi toimintapeli Microproselta, eli laskuvarjojääkärinä mennään vihollisen linjojen takana ja suoritetaan erikoistehtäviä hyvin. Hyvin ikimuistettava peli. Toisin kuin vaikka joku Agent X2, kuka muistaa? No 2 tähteä, ei ihme, että kukaan ei muista. On arvostellut Blood Brothersin 2/5. Keskitason ampua peliä niin mitään sanomatana, että se hukkuu keskitasoisten pelien mereen jättämättä mitään jälkeä käynnistä. Kieltämättä en muista peliä. Sen sijaan muistan tämän oman Cybernoid-arvostelu, niin 4/5 tähteä. Se oli aivan loistava räiskintäpeli ja aika huikean hyvä musiikki. Ja se on myös peli, joka osoittaa, miten paljon minä olen vanhentunut, huonontunut pelien suhteen, koska en minä enää. Se on semmoinen refleksitesti, että onks, jos mä pelaan emulaattorilla, että onko se joystickki hidas vai toimiiko se? Siinä näkee todella hyvin sen, että onko tikussa lagia. Vai onko se semmoinen nopea ohja, jolla voi pelata reaktioita tarvitsevia action-pelejä. Ja siinä vaiheessa, kun löytyy se tikku, joka toimii nopeasti ilman lagia, niin sitten voi todeta, että ei tämmöiset pelit eivät enää ole minun juttuni. Ihan, tässä on hassua. Giana Sisters on saanut näin pienen arvostelun ja 5 tähteä. 5 tähteä. Tollainen pieni. Samoin Hunter's Moon 4 tähteä. Tämä on ollut
pakkaamista, hirveätä ahtaamista. On täytynyt vaan saada lyhyitä arvosteluja mahdollisimman paljon. No hyvä, että on kuitenkin tehty. Hysteria. Muistan kaukaisesti, miten arvostelin sen 2-5 tähteä. Ja ei minulla ole edelleenkään mitään kauneita muistikuvia siitä pelistä. Se oli nätti, mutta se oli huono. Ikari Warriors Nikolta 4 tähteä. Kaikennäköisiä unohdettavia pelejä. No, Nikon Oids tietenkin. 5-5, siinä on sellainen. Siinä on sellainen peli, jonka aina yhdistän Nikoon. Oids on niin järjettömän pelattava, että siitä on edes turha kertoa. Se on niin kuin täydellinen pieni action-peli. Toisin kuin tämä seuraava Phantasm, Petri teetti sen arvostelema 1-5 tähteen. Petri, eli Baron Knightlore, haukkuu sen hyvin hitaaksi, epäkelvoksi, kauheaksi peliksi. Tähän tältä muita nostoja tekisi. Road Wars, joku tylsä action-peli. Speed Rumblerin muistan etäisesti. Tämä on mun arvostelu, kyllä. Ei ihme. Muistaakseni kolikkopeli alun perin. Rush et Crash. Autolla ajetaan ja räiskitään. Eipä siinäkään sen ihmeempiä. Star Wars on saanut vektoriversio Nikolta 4-5 tähteä. Ei ole varmaan. Mitähän versiota se on pelannut? En tiedä. Ilmeisesti 6-tapa versiota, koska Niko odottaa tässä Atari ST-versiota, joka olisi identtinen pelihalliversion kanssa. Sitä odotellessa. Empire Strikes Back taas Nikolta 4-5 tähteä. Trantor, The Last Stormtrooper, Niko 1-5. Tässä on taas peli, jonka mä muistan etäisesti nimenä ja sitten mitään muuta en ollutkaan. Trantor on abusmäellisen kehno. Jäykkä äijä juoksee pitkin käytävää ja yrittää ampua vastaan tulevaa sprite-laumaan, joka aika harvoin osuu eteenpäin sojottavan liekinheittimen liekkeihin. Vapaaehtoisesti en tätä enää pelaa. Siinä on peli. Ja nyt onkin viimeinen sivu aika hyvä herkotella. Trojan Warrior, Jukka Kauppinen, 4-5, Virus, Nikko, 4-5, Xenon, Petri, 5-5. Ja näistä peleistä yhtä rakastetaan, yksi muistetaan ja yksi on unohtunut. Peli, jossa kreikkalainen mysteerisoturi ratsastaa lentävällä hevosella, unohtunut. David Brabenin ja kumppanit tekemään vektorigrafiikka, polygonin maisema, räiskintäpeli. Upea peli, mutta ei semmoinen legendaarinen, joka on muistettu, jota ihmiset muista rakastaisivat edelleenkin hirveästi, koska se oli kuitenkin aika vaikea. Mutta sitten Xenon. Yksinkertainen räiskintäpeli. Näyttää, kuulostaa hyvältä. Mennään, tuhotaan. Kaikki muistaa. Toiminta- ja taitopelit. No, mennään nyt tässä vauhdilla eteenpäin. Siellä on Bubble Bobblella 5 tähteä Jori Olkkosen arvostelemana. Siellä on Quidex, eli Stavros Fasolaksen. Oliko se nyt viimeinen iso peli vai viimeinen peli? Joo, 4-5 voisi olla parempi, mutta riittää. Sanktion ja Delta pitävät miehen nimen muistissa aina 6-vuosien loppuun asti. Aamen. Niinhän siinä kävi. Nebulus, 4-5 tähteä. Muistan etäisesti hyvin sympaattisen pelin. Mennään. Siinä oli hyvin erikoinen visuaalistekninen ratkaisu. Tyyppi pysyy paikallaan, mutta maailma kiertää hänen ympärillään, jos oikein muistan. Ja kaiken näköisiä muita. Tässä on muuten jännä arvostelu, koska Trats, Cascade Games. Tässä on Pasi Hytönen, Jukka Kauppinen, Petri Teittinen. Eli tähän on jollain tapaa kolmen ihmisen arvosteluista yhdistetty. Yksi arvostelu. Mielenkiintoinen ratkaisu. Mitenköhän siihen on mahdettu päätyä? Nikolta voisi kysyä, mutta eihän se. Siitä on niin paljon aikaa, että ei se muista. Urheilupelejä tässä muuten
korispeli 2-5 tähteä. Aikoinaan myöhemmin hän kävi niin, että mä pyysin toimitusta 90-luvun puolella eräänä tiukkana päivänä, että älkää lähettäkö minulle enää urheilupelejä. Ne paskiaiset aina oli lähettänyt mulle pelejä, joita minä inhosin aivan suunnattomasti ja silti. Ja niitä piti vaan pelata. Niistä piti tehdä jutut. Mahdollisimman objektiiviset jutut, vaikka miten vihasin koko genreä ja ideaa. Mutta urheilupeleistä löytyy yksi, mitä minä en vihaa. Täältä näin. Hat Trick. 5-5 tähteä. Kiinnostavuus 10. Pelattavuus 10. Kahden pelaajan, voi pelata yksinkin, mutta kaksin pelinä äärimmäisen toimiva jääkiekkopeli. Aivan uskomattoman kuva jääkiekkopeli. Pelataan sitä edelleenkin. Minä pelaan sitä edelleenkin. Ja voin muuten kertoa, että on tässä pelissä aika helkkarin hyvä. Ja tervetuloa vaan, koska vaan haastamaan minua Hätrikissä. Suomessa tähän mennessä on tullut vasta yksi tyyppi, joka on selkeästi minua parempi. Yksi. No, tätä mä pelasin naapurin kanssa. Aina ovikello soi ja vastapääasukas tuli kylään, että hei, pelataanko taas lätkää. Ja sitten pelattiin lätkää ilman kautta, että se oli hyvä. Mielenkiintoinen. Heti perässä on mun arvosteluni Herkules toimintatason loikasta. Tämä on joku kaksintaistelupeli, jossa mätkitään pelaaja. Surkea mäiskimissoppa. 2-5. Ihmettelen, miksi tämä on urheilupeliksi laitettu, mutta on näissä nyt välillä muutenkin vähän pelejä laitettu, minne laitettu. Nikolta on myös International Karate, oliko se plussa? Kyllä, niin pitääkin olla. 5-5, ihan oikeat pistet. Outrun, joku kotiversio 3-5. Voi voi, Mikko arvostaa Outrunia, mutta ei se hänkään varmasti rakasta tätä surkeaa kotiversiota, koska jos Outrun ei ole täydellinen versiointi, sitä ei kannata pelata. Pogostik Olympics. Siinä oli semmoinen hauska urheilupeli, mitä budjettipeli, mikä tuli arvosteltua. Muistan se edelleen hämärästi siksi, että se oli vähän hassu. Pomppukepeillä. Pomppukeppi olympialaiset. Mennään ja pompitaan. Sitä voisi joskus johonkin moninpelitapahtumaan ottaa kilpailupeliksi. Täällä on myös multa Skate Greatsia ja Nikolta Super Sprint ja Skate or Die Pasi Hytöseltä 4-5. Aika legendaarinen peli. Street Fighter! Street Fighter, kolikko pelikäännös 64:lle 1-5. Ihan turha käännös, sanoo Niko. Jopa The Way of the Exploding Fist päihittää tämän räpelyksi. Aika kova. Leaderboardia 5-5. Erittäin oikee. Oho! Mä oon arvostellut amerikkalaisen vapaapainipelin. Jaha. 4-5. WWF Wrestling. Micro League Sports firmalta. Tämä taisi olla sellainen, että pelissä käytetään digitoituja kuvia, digitoituja pikkuanimaatioita. Joo, toiminta on korvattu digitoiduilla kuvilla. Pelaajat valitsee hahmolleen joystickillä reunasta liikkeet ja sitten ne toteuttaa liikkeet ja kone laskee, kumman liike on parempi ja kumpi voittaja, sitten tulee kuva tilanteesta. Aika jännää. Pitäisi varmaan Disen kanssa ottaa sitä matsia. Sitten on simulaattorit. Simulaattorissa on sitten varmaan aika paljon mun juttuja. Joo, B24 SSin strategiapeli. Nikolta Academy, Tausetin jatko-osa. Sellainen hieno vektorigraffapeli. BMX-simulaattorit on hauska ajatus pistää simulaattoreihin, mutta kieltämättä. Tässä on muuten sitten Nikon arvostelemana 5-5 FA-18 Interceptor Electronic Artsin lentosimulaattori. Se oli sellainen peli, joka vuonna 88 myi aika paljon Amigoita. Oli niin hyvän näköinen, niin upean kuulonen Amigan lentosimulaattori. Oksat pois. Oli huikeet. Jet 2, Pinball Wizard, joo. Stealth Fighterin arvostelu Nikolta 5-5 ihan syystäkin. Oliko täällä? Kyllä. Täällä on hämmentynyt suomalainen ilmavalvontamies Sodankylän lähistöllä haroo tukkaansa. Mikä on tämä outo ilmestys, joka välillä vilahtaa tutkassa ja taas häviää?
Älä pelästy se moku, älä pelastu moku raukka. Se on vain risteilyohjus. Ei kun, se on vain suomalaisten lehtimiesten joukossa jätetty Everstin irvi ja hänen mainio stealth-hävittäjänsä Lockheed F-19 Brisbee matkalla Murmanskeen. Vähän harmillista siinä mielessä, että tästä pelistä ei tullut minkäännäköistä eduskuntakyselyä, vaikka siinä hävittäjällä amerikkalaisella imperialistisella sotakoneella pystyi lentämään Suomen ilmatilassa ja laskeutumaan Rovaniemelle. Miettikää miten kamalla. Laskeutumaan suomalaisen ilmatilaan NATO-koneella. Ihan kamalaa. Ei tätä voi kestää. Täällä on muuten näköjään Jyrki Kasvilta myös arvostelu Universal Military Simulatorista, joka sai myös jatko-osan aikana. Ja oli semmoinen mieletön strategiapelin rakennusohjelmista, että siinä pystyi rakentamaan erilaisia sotia, erilaisia taisteluja. Se oli semmoinen valtava työkalupaketti. Sitä en olekaan muistanut käsitellä jutuissani, jossa käsitellään vanhoja pelinrakennuspelejä, pelintekopelejä ja työkalupaketteja. UMS olisi pitänyt olla ehdottomasti mukana sellaisissa. No, käsitellään sitä myöhemmin. Ja strategiapelejä, niitä kaikkein parhaimpia. Täällä muuten on sitten aika paljon tällaista mun juttua. Colonial Conquest on arvostellut, Imperium Galactumin on arvostellut. Yllättävää, että Niko on arvostellut Sony Rep 2, koska se olisi kanssa sille mun tuntunen peli. Mä oon varmaan arvostelussa johonkin toiseen lehteen. Mutta täällä on kova pappala. Suuri imperaattori Jok pitää jylisevän puheen, joka välittyy valtakunnan kaikille asutuille planeetoille. Puheen loputtua telakoiden portit avautuvat ja yli 140 raskaasti aseistettua taistelualusta nousee taivaalle 255 kuljetusaluksen seuratessa. Jättimäinen sotalaivasto suuntaa kulkuissa kohti kaukoista tähteä, mielessään Kosto entistä liittolaista kohtaan. Imperium Galactum on monipuolisuudessaan ja kiinnostavuudessaan pakko hankinta kaikille strategiafanaatikoille. Peliajan pituus saattaa tosin vähäsen hämätä. Sillä ei nimittäin ole mitään varsinaista loppua. Yksikään fanaatikko ei lopeta ennen kuin koko galaksi on hallussa. Peliaika koko elinikä. Joo. Realismi, mitenköhän on. Siitä mainittakoon, että se oli aikaansa nähden ihan valtavan hyvä ja valtava 4X-strategiapeli, mutta kun mä sitä tässä joskus myöhemmin kokeilin pelata, niin on se niin vanhakantainen, että ei edes retrosetä jaksa. Patton versus Rommelin on arvostellut, Jyrki on arvostellut Ports of Callin 4-5 tähteä, eipä hän osannut arvatakaan, mitenkä legendaarinen peli Portsista tulisi, miten pitkään se eläisi. Lisää mun juttua Seal of Grand Trial in the West, raskasta SS-strategiaa, ja Jyrki Kasvi on arvostellut Ogren, joka oli todella alun perin lautapeli. Ja tehtiin sitten hyvin buginen tietokoneversio, erittäin buginen. Ja mitäs muita? Yusaf multa 4-5, sen kuuluisi olla 5-5, koska se on peli, mitä mä oon sitä ja sen jatko-osia mä oon pelannut enemmän kuin mitään muuta peliä koskaan. War in the South Pacific 5-5, Wargame Construction Set 4-5 ja Warship 3-5. Paljon on kuulkaa strategiapelejä arvostellut. Ja siellä on vielä roolipeliosastoa, vaikka minkä näköistä. Tämä on hauska. Fantasia 3, The Wrath of Nicodemus. Ja Jyrki Kasvi arvostelu. Olisi olettanut, että siihen olisi keksitty jotain paljon veikempää. Joku Nikovitsi. Tai ehkä täällä joku Nicodemus lukeekin. Niko on myös arvostellut Piratesin Sid Meierin pelin ja 4-5 tähteä. Ja siinäkin jälkikäteen ajatellen Pirates ei ole mikään maailman paras peli, mutta vähintäänkin hintansa värtti. Ja nykyään sekin on jo saavutus. No, Pirates kuitenkin nousi semmoinen 5 tähden klassikoksi, joka muistetaan edelleen. Yllättävä käänne. Road War Europe, Jyrkin arvostelu. Richard's Crown, mun arvostelu. Tää oli ehkä kaikkien aikojen raskaa ja isoin roolipeli, mitä mä oon koskaan hinkannut. Richard's Crown SS. Onhan se nyt sittemmin ylitetty, mutta se oli aikaisemmin nähden jotain ihan
valtava isoja. Ja vielä vähän seikkailupelejä. Katsokaa miten lyhyt arvostelu Sierran lärrystä. Ekasta lärrystä. 5/5, mutta näin lyhyt juttu. Mutta Larry on erinomainen peli, joka varsinkin PC-piirissä levinnee kulovalkean tavoin. Osuu muuten aika kohdalle. Ja lisää jotain pieniä seikkailupelejä. Star Trek-pelin on arvostellut Niko Nirvi. Onko kauhean iso yllätys? Tekstipelejä. Sitten vähän näitä muita pelejä. Ei, siellä on Tetris. 5/5. Se meni kohdalle. Semmoinen. Pelit 88. Anteeksi, kun nyt mentiinkin sille linjalle, että kelasin sivusivulta läpi, mutta näin voi joskus käydä. Tämä ei ollut suunniteltua eikä aiottu. Näin vain tapahtui. Koitetaan tehdä jotain muuta ensi kerralla. Mutta pelit 88. Hei, jos et jo katsonut tätä Pelit 87-videota, kattokaa se. Seuraavaksi mennään sitten taas vuodella eteenpäin. Ei muuta, hei. Moi moi kaikki, pitäkää itsenne ihmisenä.